semmoista, niin, semmoista rauhallista musiikkia, niin tuoliin, kuule, nojaa tuoliin, kuule, meni vaan silmät kiinni. Ja se ovi oli kato vielä kiinni. Joku asiakas oli käynyt siellä, että pitää ihmettä. Ja sitten se tuli siihen ikkunaan kahtomaan, kuule, niin mä sinä tuolissa. Koputti kato ikkuna, että tuota, siis se oli tuolissa kuitenkin. Sen jälkeen mä ajattelin, että se on nollatoleranssi, että ei työpaikalla saa nukkua. Ei tuolissa eikä sängyssä eikä. Sitä on oltava skarppina, että se on kuuluu siihen työn moraaliin. Tein semmoisen ryhdistäytymispäätöksen. Ja se on pitänyt ja pitää tästäkin eteenpäin. Että sitten kun on ovet laitettu kiinni ja työpäivä on loppunut, niin sittenhän kun on tunti aikaa niin rukouskokoukseen, niin tähän se on yhtä nukkumista. Kato tunti vai aikaa niin 5-6, kun alkaa rukouskokous. Niin mielellään jää tänne nukkumaan. Ja kyllähän nämä tietysti nämä talon asukkaat, kun tässä menee, tässä on sauna, niin kuin, saunamenu tässä sama, niin kuin tämän sisustusmyymälän niin kuin kautta ne menee tuonne saunomaan. Niin me oltiin täällä Erkin kanssa sitten, Erkki kun tuossa toisella sohvalla ja mä toisella, eikä ne tiennyt, ne tuli täältä vaan. Niin yhtäkkiä kuule sohvilta nousi miehet sieltä, kuule se oli valot pois ja kaikki kuule, niin ihmetteli hän ne vähän, että tuota niin, että tuota niin jo, että kun se, täällä on niin ahkeraa väkiä, että ne jää niin vielä työn jälkeen vielä nukkumaan. Mutta tuota, niin kun selvittää nämä asiat, että ei kannata lähteä tuntia aikaa vain tuonne Hakalahteen, kun lähtee, jos lähtee pyörillä menemään ristiin rastiin, niin ihan turhaa pyöräilyä. Miten se tuo katoamiset, tämä tavaroiden katoamiset, eikö niistä kehitys aika montakin tarvitse? No niitä on kyllä miten aika. Miten se sun lompakko, kun saa yhteen väliin, oli monta korttiakin? Sopiiko muuten tämmöiset, siis nämä lukulasit? Minusta nämä on muuten aika hyvät. Siis niin kuin, mä meinaan tämmöiset kaukolasit laittaa jossain vaiheessa. Niin mitä? Niin, että kun sulla oli niitä korttiakin, eikö sulla kolmet ollut parhaimmillaan, kun sä löysit vanhoja lompakoita pitkin Kokkolaa, vai oliko joku muu löytänyt? Ei, kun se oli, se oli niitä, mulla oli tuota niin, siis kato lompakko katosi ja sitten siinä meni ajokortti. Tuliko se nyt? Onko joo, se päällä? Joo. Ja tuota niin, sitten tuota niin, aika niin etin sitä lompakkoa ja tuota, eihän sitä löytynyt, niin ajattelin, että kyllä se täytyy nyt sillä tavalla, että mennä passikuvat laittaa ja tilata uusi ajokortti. Ja tuota niin, sitten mä olin tuolla menossa jo tuonne poliisilaitoksen sinne lupapalvelutoimistoon, niin huoltaja Harju sanoi, että kun mulla oli nimittäin, että mä olisin heti sen maksanut sen uuden ajokortin maksun, se oli noin 50, niin Harju sanoi, että kuule, että oota vielä vähän aikaa, että hän kokee niin, että teko asia vielä jotenkin niin kuin järjestyy. Ja mä sitten voisin, että tottelin sitä Harjua, että tuota niin, kokee, katsotaan nyt, että jos hän on tämmöisen niin kuin vähän niin kuin ilmestyksen saanut tähän asiaan ja tuota niin, ootin muutaman päivän ja seuraavalla viikolla muistaakseni, niin kuinka ollakaan, niin ensin löytyi tästä Nikkilästä, tästä Pääkirpputorilta, niin löytyi se, ei tämä, mikä oli jäänyt noin 8 vuotta sitten kadonnut semmoinen lompakko. Ja siellä oli yksi ajokortti, se oli jo siis vanhentunut ja se ajokortti oli jo uusittu. No mä ajattelin, että joo, no niin, että nyt löytyi jo yksi ajokortti, mutta sitten tuota niin seuraavana päivänä niin tuo Jävä ja Mauri sanoi, että kun me tultiin Raamattupiiristä, niin mulla oli plunssa, niin hän toi mut autolla kotiin ja hän oli ruvennut sitten imuroimaan sitä ja siivoamaan sitä autoa, niin ihmettelin, että mitä ihmettä, täällä on lompakko. Katso, niin siinä oli, nimi oli Markku Järvinen ja siellä oli tämä ajokortti. Ihan ja kaikki rahatkin oli paikalla. Ja eli toisin sanoen, että mun ei tarvinnutkaan sitä uutta ajokorttia hankkia. Tietysti ne passikuvat oli jo onneksi niin kuin, tai että ne oli kyllä hankittu, mutta ne meni siihen passiin, mikä sitten tilattiin Espanja matkaa varten. Eli nyt kävi niin, että mulla oli sitten kaksi ajokorttia muutaman päivän kuluttua. Se löytyi se vanha lompakko.
siellä oli tietysti se, joka ei ollut tietysti päivitetty se, että se ei ollut voimassa se ajokortti, se löytyi. Mutta sitten löytyi vielä se, mikä on voimassa ja ei tarvinnut sitä uutta tilata. Eli että Vuolteen Harry oli johdatuksessa tässä asiassa. No, mä sanoisin näin, että joskus joutuu odottamaan, odottavan aika on pitkä ja se on tuskallinen. Mutta jos joku joskus saa semmoisen ilmestyksen tai ihan näyn jostakin asiasta, että kannattaa odottaa. Eikä, kun Raamattuhan sanoo myös, että kiirehtivä jalka voi astua harhaan. Että jos on liian kiire tehdä päätöksiä, että joskus odottaminen kannattaa, ja varsinkin jos siinä joku neuvoo ja on saanut tämmöisen ilmestyksen, niin joskus se odottaminen kannattaa ja sitten se palkitaan. Raamattuhan sanoo sillä sanalaskussa, että siis odottavana, se on niin kuin jotenkin, että pitkä odotus ahdistaa sydäntä tai jotenkin näin. Ja sitten sanotaan, mutta täyttynyt, siis toive on niin kuin elämän puu. Se jotenkin näin se oli siinä sanalaskuissa. Niin, että sitten kun se toteutuu se odotus ja päättyy se, kun Jumalassa vaeltaa, niin sittenhän voi sanoa näin, että ja on niin kuin, että se menee niin kuin onnelliseen päätökseen. Ja siihen tulee vastaus siihen odotukseen. Ja niin se on sitten taas sitä riemullisempi, vaikka se itse odotusaika on kyllä joskus hyvinkin tuskallista.